Näin. Ja sitten siirrytään asukkaan sarjaan. Sielläkin jonkin verran poliisikäyntejä, mutta tämän kasikolmisten sarjan aloittaa sitten Jaakko Raudaskoski. Niinalan voi. Ja siellä on nyt iskuttiloa tangossa. Vähän tuossa maittelee vielä tankoa valmiiksi. Tanko valmis. Sieltä sitten lähtee käyntiin tosi kolmosten sarja. Täällä on tuo ennakko sen verran kova, että mikä pienee syynä siihen, että nyt oli 50 kiloa tässä ensimmäisessä nostossa tangossa. Mutta kolme valkoista. Sitten seuraavaksi Sami Tuulanen vuorossa. Joensuun Puntipojat. Siellä on sitten 175 kiloa laitettu tähän ensimmäiseen nostoon. Tässä 83-osten sarjassa näyttää kolme kärkiä. Saas tämmöinen Joonas Pasanen ja Mikko Ronkainen ennakkoilmoittautumisten pohjalta, mutta eiköhän siellä Ronkaisen Mikko ole käynyt lähinnä tekemässä tuloksen. Tänään toivottavasti sitten nähdään vähän toisenkinlaisia lukuja. Mutta nyt Tuunasen Sami lavalle, Monttipojat ja tosiaan 175 kiloa tähän ensimmäiseen nostoon. Sieltä sitten jo asentoja. Käydään syvällä kyykyssä ja tuodaan se tanko ylös ja kolme valkosta hyväksyttyä. Hyvä nosto. Ja Syrjälän Anssi sitten Tampereen kolmannustaan. Ilmeisesti Anssi ja meidän varsinainen nettiselostaja Juho on tuolla huoltamassa. Katsotaanpas sitten sitä. Eli Anssilla 195 kiloa painoa tuossa tangossa tähän ensimmäiseen nostoon. Käyntiin. Tuomari antaa kyykkyluvan. Syvällä ainakin kävi. Ja kevyeltähän tuo näyttää. Voin olla hyväksytty, niin kuin pitääkin tässä ensimmäisessä nostossa. Oli tosiaan kevyen näköinen nosto. Sitten päästään tasalukuun taas, eli 200 kiloa nyt, ja Henri Vauto on sitten nostamassa Max Powerin nostaja. Ja Max Powerihan on nykyään nokialainen seura, eli kun itse edustaa Ylöjärven Ryhtiä, niin se on naapurikunnasta. No niin, sieltä sitten vähän ravistetaan tankoa ja tota hartioita. Sieltä hapet ja sitten kyykkylupa ja syvällä kävi ja kevyesti tuli ylös. Se oli kyllä kevyt nosto, jolla hyväksytty. Hienolta näytti. Sitten vuorossa Joonas Pasanen. Juankosken puhutus. 217,5 kiloa nyt sitten tähän ensimmäiseen nostoon Joonakselle. Saarion Jari Lahdon on ollut sormensa pelissä ilmeisesti Joonaksen houkuttelemisessa voimanoston pariin. Näin muistelen, että oli puhetta, kun
Joonaksesta tein jossain vaiheessa esittelyä. Joonas on ihan pro sitten siellä maastanoston puolella, mutta katsellaan nämä muut lajit nyt ensin ja sitten päästään näkemään, että miten se maastanosto sujuu. Ja tosiaan 217,5 kiloa. Ja sieltä tiukka keskittyminen ja sitten alas ja ylös. Ja 3 valkoista. Hienon näköinen nosto oli tämäkin. Ja sitten Antti Saastamoinen, joka edustaa Joensuun punkkipoikia. Hänelle nyt sitten 220 kiloa tulen tankoon. Lavamiehet saa tangon valmiiksi, kilpailija pääsee lavalle. Siinä vähän säädetään tangon kaltevuutta ensin. No niin, ja sitten Antille tanko valmis. No niin, siellä taitaa olla nyt jotain hässäkkää, kun kilpailija katsoo sen näköisen. Näyttää vähän siltä, että poikkeuksellisen matala toi tangon korkeus ton pituiselle miehelle, mutta siihen lienee syynsä. Ja sitten kyykkylupa ja hapet. Syvällä käydään ja tanko ylös. Ja 3 valkoista. Noin. Ja sitten huttisten voimailijoiden Matias Kulmala huomassa. Ja painoa tulee nyt tähän, koska on 230 kiloa. Matias kyllä tiukasti tuolla varmaan mitaleista tänään taistelee. Taisi olla tuossa jo rankingissa on 4. Nyt sitten katsotaan sitten mikä on päivän kunto. Mutta 230 kilosta nyt ainakin lähdetään sitten liikkeelle. Tuomari vielä antaa ohjeita noihin taulun. Ja sen ollaan sitten Hankaiden Kulmalan jälkeen lavalle, mutta ensin katsotaan tämä Matiaksen nosto ja sitten vasta muut nostot. No niin. Matiashan on 94 syntynyt, että tämä 26 vuotta tänä vuonna, jos ei nyt vielä ole täyttä. Ja sitten valmistautuu Rönnäinen. Sieltä nyt sitten hyvä asento tarkasti ja keskittymiset. Ja tiukka nosto, mutta hyvin se sieltä tuli. Sitähän ei kyllä aina tiedä, jos tästä näyttää, että tiukka nosto, niin voi kilpailijoilla oli toisenlainen tunne siihen tai toisinpäin. Mutta 3-0 katsottiin, tiukka nosto. Se, mikä näyttää helpolta, voi olla raskaskin nosto. Mikolla nyt sitten tähän ekaan nostoon on 245 kiloa. Tätä on aina jännä seurata, minkälaiset maneerit kenelläkin kilpailijalla on, mistä sen oman tsempin ja boostin siihen nostamiseen saa. Mikolla vähän omansalainen valmistautumistapa, mutta kaikki tietysti oikeita sille kilpailijalle, joka
joka sen tietyn maneerin tekee. No niin. Sieltä tuli nostolupa. Ylös. Katsotaan. Siinä meni toi valmistautumis aika melko lailla se minuutti, kun sen verran pitempään valmistautuu. No niin, ja sitten lähdetään jo toiselle kierrokselle. Sieltä sitten Jaakko Raudaskoski. Ja nyt on sitten lisätty tankoon se minimi, eli 2,5 kiloa, eli 52,5 kiloa. Tässä nostossa on tämä rauta. Siinä saa hyvin ehkä vähän juomata edelleen. Paino on sen verran pieni nyt tähän ensimmäiseen nostoon. Tätä toiseen nostoon, mutta kierroksen ensimmäiseen nostajaan. Nivalan voima on Jaakon sisällä. Valmis. Ja kilpailija pääsee lavalle. Ei näy kilpailijaa, eli onko niin, että jättää tämän noston sitten väliin, kun ei ole vielä tullut. No, tässä nyt 40 sekuntia tietysti vielä aikaa, mutta näyttäisi vähän sillä, että onko tulossa lavalle ollenkaan. Joo, siellä varmaan annetaan nyt vaan toi ajan sitten kulua, eikä Jaakko tule tätä toista nostoa tekemään. Hyvä ja voima. Täällä kutsuu. Nyt ei nosto enää kyllä kerkeästi tekeekään. Minuutti on ihan juuri nyt täynnä. No niin, se meni yleensä vielä jatkoon. Sitten seuraava nostaja. Nostaja avaa sen. Nostetaan Tullasen Samille 190 kiloa tähän toiseen nostoon. Joensuun puntti Samin seura. Siihen onkin lisätty ihan reippaasti. Edellinen nosto oli sen 175 kiloa. Nyt sitten 190 kiloa. Tuulinen, 190. Siellä lähti kellokin jo käymään. No, se nollattiin. Ja vielä pääsen lavalle. Nyt on Jaakko valmis sitten kilpailijalle. Sami pääsee nostamaan toisen nostonsa. Ja se on 190 kiloa. Tuossa rankingissa näyttää siltä, että tai rankingissa on ollut tulos 587,5 kiloa. Katsotaan, hätytteleekö tänään sitten 600 kilon raja. Eikä tullut se pysähdy. Vähän sen jälkeen päästiin vaaran lahjusta ylöspäin. Siihen pysähtyi, eikä se sitten enää siitä noussut. Seuraavaksi Syrjä-Hanssi Tampereen voimanostaja. 205 kiloa. Nyt nyt lisätty edellinen tästä on 195 kiloa. Siellä on tanko valmis sitten Tampereen voimanostajien kilpailijalle. Ja Juho sieltä antaa sivusta ohjeita siihen, että mitä pitää tehdä. Sinänsähän voi saada, että tämä on helppo laji, kun mennään kyykkyyn ja tullaan ylös. Ja sitten nuo painot aina vähän tekee semmoista estettä siihen helppoon ylös tulla. Ja sieltä sitten hapet ja paineet hyötä vasten ja alas ja ylös. Komeasti se tuli ylös. Katsotaan, mitä tuomarit sanoo. 3-0, 3 valmista, 2 hyvää nosta.
Sitten jatketaan Pirkanmaalaiset sitten peräkkäin kilpailee. Eli 220 kiloa nyt sitten tangosta sivua Henrin aikaisempaa ennätystä. Aika voimakkaalta ennätystä. Siellä sitten tankovalmia kilpailijaa varten. Max Power muistaakseni viime vuoden puolella siirsi ja siellä kansalaisen Timo sitten vetää joukkueensa. Mutta annetaan Henrille nyt sitten nostovuoro ja siitä sitten alas ja ylös. Hyvältä nostolta. Joo, kolme varmusta. No niin, ja sitten Joonas Pasanen, Juankosken punnerus, ja siellä on 7,5 kiloa edelliseen vastoon lisätty, eli nyt sitten 225 kiloa. Tuossa aikaisemmin tosiaan sanoinkin, että Joonas on kova vetäjä, siellä taitaa Suomen ennätys vedossa olla Joonas. Vielä oman kerran pyykätään ja penkataan ennen kuin pääsee sinne lempilaitoon. Varustettu SM1. Ja varustepuolellakin on myös Joonas sitten tuolla. Metsä siis kalastus on varmasti luonto kuvassa myös harrastuksia. Taas miten tämän kyykyn kanssa nyt käy. Tiukka ilme ja tiukasti ylös. Teki on vähän tiukkaa tuon ylöskuvan kanssa, mutta kyllä se sieltä hienosti tuli. Ja tuomallekin se kolmenolle. Hieno nosto Joonaksen. Ja seuraavaksi nostaa Antti Saastamoinen Joensuun punttipojista ja sinne on lisätty ihan reippaasti painoi edelleen ollut 220, niin nyt 237,5 eli 7,5 kiloa lisää painoa. Katsotaanpa sitten miten sen kanssa käy. Joensuun punttipojat 237. Kyykkylupa tuli tuomarilta, niin sitten pääsee tekemään työtä. Ja sieltä tiukasti tulee ylös. Katsotaan vielä. Ja sitten seuraavaksi huittisten kulmailijoiden Matias Kulmala. Tähän nostoo sitten Matias pyytänyt 240 kiloa. Eli sitten lisää edelliseen nostoon. Ja siellä nyt sitten jo tanko valmisi. Nyt saa suorittaa. Tulee kuulaa. Tanko valmisi. Niin. Tuossa nyt oikein nopeasti katon, niin Matias taitaa tän 8-3-vuotiaan nuorin olla nyt. Tätä kertaa. Viime vuonna on vastaavassa kisassa neljäs. Nyt sitten kyykkylupa ja sieltä hyvät haavet ja keskivartalo tiukaksi. Kyykky ja sieltä ylös tiukasti joo. Kyllä se sieltä ylös tuli. Päätuomari antaa vasta, mutta yksiltäisiin tuomarit antaa valkoisen 2-1 hyväksyä. Mikko Rontaa jättää, päästetään 5-1. Sitten pääsee Rontaisen Mikolalle ja Mikolakki tässä tietysti joo. Tämä kotikenttä ei tuo kolon poverkkiin. Vielä yhdellä painoa 250 kiloa, mutta nyt sinne lisää ensimmäisen nostoin. Suomessa raudattiin noin 258. Lavalle. Tämän klassisen nostovuoron. No niin, ja sieltä sitten. Mitä kyllä nyt käydään läpi, niin sen kuvasi 8 ominaiset keskittyy ja
asennon hakemisen tähän alkuun. Ja minä tuossa kaksi kertaa suomesta. Sen jälkeen vasta sitten. Palomies, palomies, 2-vuotias. Syrjätä valmistamme. Syrjätä 87. Sitten hyvät haapeet ja kunnon paineet ja keskivartalo tiukaksi. Siitä sitten alas. Siellä mentiinkin lippu. Yksi tuomari on tuolla lippujensa kanssa sen verran takana, että on tankojen takana, etten nähnyt. Mutta 3-0 ilmeisesti hyväksytty. Katsotaan, saadaanko seuraavaan nostoon jo noin kännykät toimii, että saadaan näkyviin sitten. Uusi kierros. Tuomio. Mutta nyt mennään siis 3:lle kierrokselle jo. Sitten poisjääntien takia vähän nopeammin nyt sitten nämä kierrokset etenee. Ja 3:nnen kierroksena aloittaa sitten Tampereen voimanostajien Anssi Syrjälä. 205 kiloa. Edellinen nosto ja nyt sitten 210 kiloa laitettu tähän kolmanteen nostoon. Ja siellä nyt sitten Tampo Valmis. Sieltä on nyt pari kilpailijaa jättänyt kolmannen noston väliin, eli Raudaskorpio Tuunanen näyttää siltä. Ne sai nyt jo tarpeeksensa kyykkäämisestä tälle päivälle. Eli Syrjälän Anssi ja Tampereen voimanostajat. Ja sieltä sitten taas haetaan huolella asentoja. Siellä Tampereen voimanostajien Peräsalo antaa katsomosta ohjeita. Kuuluu tänne striimaukseen asti. Ja sieltä sitten nostolupa ja käy kiitissä ja tullaan ylös ja hienosti tuli ylös. Se oli hieno nosto. Hienot kolme nostoa. Ja sitten seuraavaksi Max Powerin Henry Louto. Ja sinne on nyt lastattu sitten 230 kiloa, ja kyllä se edellinen 220 kiloa näyttikin kohtuullisen hyvin nousevan, että ihan hyvä vähän tuossa kokeilla nyt rajoja, että 230 kilon kanssa käy, ja tanko on nyt kilpailijalle valmis, ja siellä vähän sitten hakataan rintaan, haetaan fiilistä siihen nostamiseen. Sieltä sitten tanko niskaan ja hyvä nostoasento ja tuomari antaa kyykkyluvan, niin sitten kyykky. Tulee ylös asti. Vähän nostajan kärjestää sitä. Hyvin se korjataan. Tuomari antaa punaisen. Sitten Henrille 230 kiloa tulokseksi ja samalla painolla jatketaan. Eli Vaakosken Kunderos ja Joonas Pasanen ja Joonaksen kolmas yritys ja 230 kiloa. Ja tanko sitten valmis. Tässä aika tiukkaan tahtiin nyt saa nostajat kyllä nostaa. Että katsotaan, miten Joonaksen kanssa käy tässä kolmannessa nostossa. Ja sieltä tiukasti hapet ja ylös, nouseehan se. Tiukka nosto, mutta hienosti tuli ylös. Ja sieltä kolmellaan. Ja kyllähän se kolmannessa nostossa täytyy vähän tiukka ollakin. Aliarvioitu voimia, jos ne ihan
kevyitä ne kolmannet nostot. Ja sitten seuraavaksi Matias Kulmala ja Kulttisten voimailijat. Ja 245 sitten. Taukoon sinne on vitonen laitettu lisää. Ja katsotaan, miten nuoren miehen käy sitten tässä nostossa. Joo, 25-vuotias asentaja, Kulttisten voimailijat ja huoltajana Timo Hokkanen. Lavalle. Hokkasen Timo, joka teki Pohjanmaan Teron kanssa hyvän videon, ennakkovideon tästä kisasta, niin sitten Matiaksella tässä huoltaja antaa tuosta sivusta ohjeita. Ja sitten vaan taanko oikeaan kohtaan. Hyvä asento, huolellinen asento ja hapot ja keskipaketti tiukaksi. Sieltä sitten lähtee alas. Ei tullut tällä kertaa. Kolme punaista. Täällä tarvittiin lavamiesten apua. Näin. No sitten Saastamoisen Antti kolmanteen nostoon. Eli 247,5 kiloa. Sinne on nyt sitten Joensuun punttipoikien kilpailija laittanut 10 lisää edelliseen nostoon. Tanko on jo valmiina ja nyt saa sitten suorittaa hyvän noston. Antti viime vuonna tässä kisassa viidentenä. Tapahtuuko mitään sijoitusmuutoksia? Sitä kilpailija aina ylöspäin hakee. Ja sieltä sitten asento alkaa olla valmiina ja tuomari antoi kyykkyluvan. Edelliseen nostoon ja sitten katsotaan, millaisen Mikon noston Mikko tässä nyt sitten. Siellä omat muuvit ensin ennen nostoon. Sitten katsotaan, miten käy. Ensin vähän takanojaa ja pintaa tankoon ja sitten hartioille. Nyt sitten pitäisi nostaa ja laittaa kaikki peliin. Tästä on yleisön kanssa yhtä mieltä. Kaikki peli. No niin. Sitten nostetaan. Nyt saa kyykätä ja sitten pitäisi vielä punnertaa. Nyt sitten siirrytään 83:sten sarjaan ja se aloittaa sitten Anssi Syvillä.
siellä oli Tampereen voimaa TVN-kilpailija. Ja sinne ensimmäiseen nostoon 110 kiloa sitten nostetaan kautta. Tanko valmis Anssille. Ja siellä sitten vähän kostutetaan kenkirakoja, että ne ei luistu kostumusta. Sitten otetaan hyvä asento. Ja siellä Juho antaa ohjeita, että selkääkin pitäisi vähän käyttää, jos oikein tästä kuuli. No niin. Sitten viimeiset asettelut ja asento alkaa olla valmis. Siinä aika lailla hyvin kyllä valmistautumisaika käytetty. Ja sieltä sitten tanko rintaa ja ylös. Ja hienostihan se saada tuntia vyöltä näyttää ensimmäinen nosto. Ja niin, Ja siellä kanssa vähän lavamiehille ohjeita siitä, että miten toimii. Ja sitten odotellaan vielä tuomarin komento. Sieltä se startti tuli, että pressi ei saa nostaa. Kevyeltä näytti tämäkin nosto. Nollahan se on hyvä. Se on aina helpompi olla mun käsittelyä ensimmäisenä, että saa nostaa hyväksyttyä. Se on helpompi lähteä jännittää. Edossa ei sitten enää tarvitse jännittää. Ja sitten Henri Vauto vuoroon, Max Powerin nostaja. Ja siellä 140 kiloa nyt sitten tankossa rautaa. Ja sieltä sitten hyvä asento. Mankkukin osaltaan pitää yläproppaa tuossa penkissä paikallaan. Ja sieltä kevyen näköinen, todellakin kevyen näköinen nostaa. Kolpenolla on hyväksytty. Antti Saastamoinen 140. Ja sitten seuraavaksi vuorossa on Saastamoinen 140 kiloa. Rajoitusten kilpailijahan Antti on. Ja siellä on sitten tanko valmis kilpailija varten. Ja siellä esiin kanssa Antti vähän kengän pohjaa kostuttelee, että pysyy paremmin paikallaan. Ja sitten hyvä asento. Antti on 39-vuotias palomies, ensihoitaja. Anttikin lähestyy jo vähän niin kuin mastersikään. Sami Kuudonen valmentaa ja Heikkinen huomaa. Käsittääkseni tossa nyt sitten jo 80 syntynyt. Ja sieltä kolmosta nosto. Ja 3-0 hyväksy. Ja sitten Jaakko Raunaskoski on kyykyssä tässä vähän tuntui pienempi. Raunaskoski, oikein kunnon rautoja, eli 142,5 kiloa. Nimalan voima on hänen seuransa. Ja siellä on sitten kilpailijalle tanko valmis. 142,5 kiloa. Opiskelee Tampereen yliopistossa automaatiotekniikan diplomi-insinööriksi. 25 syntynyt kilpailija, eli 25-26. Kevyt nosto oli. Kevyt nosto. Ja
3-0 tuomari jäi. Jatketaan sulle Joonas Pasanen juontos. Ja sitten Joonas Pasanen ensimmäiseen nostoon sen Juankosken kunnerus. Ja Joonaksella kastoi 142,5 kiloa sitten tangossa. Ja tanko on Joonakselle nyt sitten valmis. Tuolla on kilpailija. Ja siellä sitten vielä pyö kiinni ja sitten oikea asento. No niin, ja sieltä sitten jokaisen sellaiseen penkkitarkoitukseen. Sieltä sitten hienosti tuli se tuomari, oli samaa mieltä, eli 3-0. Sitten Rompaisen Mikon vuoro, 160 kiloa. Oulun Poveriin hän on seura. Siellä katsotellaan turvarautoja. Nyt on tanko sitten. Mikko nostaa ilman vyötä edellisellä nostajalla. Oli vyössä on tietysti vähän mihin on tottunut ja mikä kokee. Onko siitä vyöstä samanlaisesta hyötyä? Viivuna Mikon perät penkissä oli 175. Valmistautumiset puolella ennen kuin nosto asentuu paketissa. Ja odotellaan sitten tuomarin komentoa. Ja sieltä se tuli. Ja nyt saa sitten punnerta. Ja kevyesti hän sieltä tuli ylös. Sitten Matias Kulmala ja sitten voimaa juosta Matias Kulmala. Ja siellä on sitten jo 182,5 kiloa. Nyt ensimmäisessä nostossa rautaa. Siellä on tanko valmis, että Matias pääsee lavalle. Ja siellä Siellä on rehtorivirkaa pitää Timo Hukkanen. Huoltaja Timo Hukkanen seuraa silmä tarkkana. Olisi tämä 5-vuotias asentaja Matias Kulmala. Eli 182,5 kiloa ensimmäisessä nostossa. Katsotaanpas, mihin tässä tänään sitten päädytään Matiaksen kohdalla kolmannessa nostossa. Ja sieltähän se tulee ylös, mutta vähän sisähtyy tuohon. Siinä oli ensimmäinen penkkikierros 8-3 osalta ja siirrytään sitten toiselle kierrokselle ja sen aloittaa sitten Anssi Syrjälä TV. Ja sinne on nyt lastattu 115 kiloa. Edellisen taisi olla 112,5, eli sinne on 2,5 kiloa. Aika on lisätty sitten toiseen nostoon. Siellä alkaa tankoilla kohdillaan ja valmiina. Kilpailija pääsee lavalle. Sieltä sitten Tampereen mies nostovuorossa. 115. Asento vielä kuntoon ja kohdilleen ja sitten hyvä nosto. Kuulemme korjaa. Vielä vähän odotellaan. Odotellaan, että asento on ihan niin kuin sen pitäisi kilpailijan mielestä olla sitten suoritukseen. Sieltä tuli starttikomento tuomarilta. Aika tiukka nosto, mutta hyvin se siellä tuli koko matkan tasaisesti ylös asti. Kyllä.
Ja sitten vuorossa Sami Kuunanen, Joensuun punttipojat ja 132,5 kiloa tähän ensimmäiseen nostoon. Toiseen nostoon siis. Ja siinä sitten alkaa tanko olla nyt Samille valmiina. Ja kilpailija taas sieltä lavalle. 132,5 kiloa. Ja tää on sitten Samin, tai sivua Samin omaa ennätystä, joten tästä nyt sitten vaan hyvä nosto. Se on ennenkin tullut ylös, niin kyllä se nytkin tulee. Ja sieltä sitten tiukasti ylös vaan ei tullut tällä kertaa. Se pysähtyi tuossa vähän rinnalta. Lähti kyllä rinnalta ylöspäin, mutta sitten pysähtyi. Sitten on kolmas nosto vielä mahdollisuus riittää samaa. Sitten Pasasen Joonaksen vuorossa 145 kilo olisi nyt sitten Joonakselle tässä. Siellä tanko valmis ja kilpailija pääsee nostamaan. Ja siellä sitten viimeiset valmistautumiset eli vyö kiinni ja hyvä asento. Katsotaanpas sitten, miten Juonkosken punneruksen miehen käy tässä toisessa nostossa. Ja sieltä se tulee ylös vähän toinen käsi jätä sinne, mutta mitäs sanovat tuomarit, 3-0 hyväksytty. Hyvä nosto. Ja sitten seuraavaksi Antti Saastamoinen Juonkosken punttipojista. 47,5 kiloa tähän toiseen nostoon. Siellä on tanko valmis kilpailijalle. Sieltä sitten penkille hyvä asento ja nostopaketti kuntoon. Niin, tanko on sitten suorilla käsillä ja lähtölupa on nyt ja pressi. Ja sieltähän se tuli ylös asti. Ja kolme valmista. Oli hieno nosto kyllä. Sitten 150 Henri Lauto. Max Powerin miehiä. On valmis Henrille. Lukialaisseuran edustaja. Ja siellä sitten hyvä valmistautuminen penkillä. Oikeanlainen asento ja kädet oikeille kohdille tankoi. Sieltä tuli lähtölupa. No niin, vähän tekee loppuvaiheessa tiukkaa, mutta ylöshän se sieltä tulee. Ja kolme valkoista. Hieno nosto. Ja sama paino oli 150 kiloa Jaakko Raunaskoskelle. Jaakkohan on siis Nivalan voimailijoiden voimailija. Nivalan voima taitaa olla se oikein. Ei se ole, ei voima. Siellä on sitten tanko valmiina kilpailijaa varten. Ja sieltä sitten Jaakko toiseen nostoonsa. Ja sieltä komea kaari ensin tuohon. Sitten lavalle tanko käsille. Ja sieltähän se tuli ylös. Kevyen näköisesti tulee. Tulee kyllä nämä Jaakon nostot, eli 3-0 sitten tuomari kaksisi. Ja sitten kaisen viikkovuorosta. Se 170 kiloa. Ja sitten vielä kaisen jälkeen kulmalla. Mutta nyt katsotaan ensin täällä.
Ronkaisen nosto 170 kiloa. Tanko valmis sitten kilpailijaa. Hyvä Mikko! Ja sitten nämä Mikolle tyypilliset maneerit ennen sitä nostoa. Eli hetki menee vihreän, nähdään nosto. Se on tärkeää, että pystyy tekemään sen valmistautumisen sille omalle itselle tyypillisellä tavalla, että se suoritus pystyy tavallaan tasaisena. Mitä on? Onko se sitten kenellä? 2-1 hyväksyttiin nosto. Päätuomari näki siinä jotain probleemaa. No niin, ja sitten Kulmalan Matias 187,5 kiloa. Matias päättää tämän kierroksen. No niin, siellä alkaa sitten tanko olla valmis. No niin, kilpailija pääsee lavalle. No niin, siellä on sitten jo mankkuakin laitettu ihan reippaasti, että saatana asennon pysyy hyvin paketissa tuossa penkillä. Ja sieltä tuli starttikomento ja pressi ja ai kuinkas käy nyt, tiukkaa tekee, mutta kyllä se näyttää sieltä suoristuva. Kyllä se sieltä suoristuu, katsotaan mitä tuomarit sanoi. 2-1 hyväksytty. Yksi sivutuomari näki siinä huomautettavaa. Näin, siinä meni kakkoskierros ja päästään sitten kolmannelle kierrokselle. Ja tämän kierroksen aloittaa sitten voimanostajien Anssi Syrjälä. Siellä on 117 ja puoli kiloa nyt sitten laitettu rautaa tankoon Anssia varten. No niin, tanko on valmis. Tanko valmis? Joo, niin varmaan. Kulmala ja Ronkainen, ei kolmanteen vetikurruksen tule. No niin, siellä kuuluu nyt semmosia tietoja, että kaikki kilpailijat ei tässä nyt kolmatta kierrosta nosta. Mutta katsotaan nyt sitten, ketä tässä kolmannella kierroksella on nostamassa. Mutta annetaan Anssi nyt ensin nostaa tämä kolmas nosto ja katsotaan, miten siinä käy. Eli 117,5 kiloa. Ja starttikomento tuli päätuomarilta. Ja sieltä sitten ylös. Nyt ei. Tamperelaisen tapaan voi sanoa, että ei tuu. Eikä tuu. Eli siitä ei nyt hyväksyttyä suoritusta tullut. Ja sitten viimeiseen penkkipunnerusnostoon se Sami Tuunanen. Samille 132,5 kiloa nyt sitten tähän nostoon. Ja Joensuun punttipojathan on Samin seura. 132,5 kiloa ja sille sitten tanko nyt valmis. Ja se olisi nyt hyvä nostaa tämäkin nosto sitten hyväksytysti. Ja siellä sitten starttikomento tuli ja pressi ja joo, sinne jäi nyt matkalle tämä nosto sitten.
katsotaan sitten. Seuraava nostaja oli Joonas Pasanen ja Juankosken punnerus ja 147,5 kiloa Joonakselle nyt tähän nostaa. Tässä penkin jälkeen sitten hyvä vähän tsekkaillakin, että mikä näiden painoluokkien järjestys on ennen sitä maastanostoa. Mutta nyt päästetään Joonas sitten nostaa ja ensin nämä tutut valmistautumiset tässä penkin päässä vyö kiinni. Hyvä asento ja sitten taas hyvä nosto. No niin, sieltä tulee komennot. Joo, hyvinhän se tuli. Vähän taas toi toinen käsi jätettää, mutta hienosti tuli ylös ja samaa mieltä tuomarit ja sieltä ihan hyvät tuuletuksetkin jo sille, että 3-0 hyväksyttiin. 3 hyväksyttyä penkkisuoritusta, hieno homma. Ja sitten Saastamoisen Antti, Jusun punttipojat, 150 kiloa nyt sitten tähän nostoon, ja tämä on Antille valmis. Joensuun punttipojista ja kyllähän tässä nyt tässä kohtaa näyttäisi sitten ennen tuota maastanostoa, että Ronkainen, Kulmala, Pasanen olisi se järjestys, mutta katsotaanpas nyt vielä kuitenkin näitä muuta nostajia, että miten tässä käy. Eli Antille tuli startti ja siitä sitten yritti nostaa tähän 150 kiloa, mutta ei tällä kertaa tullut ja yleisölle kumarrukset tulisi siitä. Ja sitten seuraavaksi vuorossa Henri Vauto ja sieltä Max Powerista ja 152,5 kiloa. Sieltä muutamat nyrkiniskut rintaa ja penkin päähän keskittymään ja siitä sitten penkille ja hyvä asento. No niin, ja sieltä sitten tuomarilta komennot ja tanko ylös. Ei tullut tällä kertaa. Irtos hyvin rinnasta, mutta pysähtyi. Ja sitten vuorossa Jaakko Raudaskoski 157,5 kiloa. Ja tämä on ilmeisesti nyt sitten tämän painoluokan viimeinen nosto. Eli siellä Kulmala ja Ronkainen jättää viimeiset tai kolmannet nostot nostamatta. Eli silloin tämä järjestys tosiaan ennen sitä vetoa on, no se on itse asiassa niin, ensin tässä kohtaa ykkösenä Kulmala, sitten Ronkainen. Ja sitten sitten olikin Saastamoinen kolmosena, joo. Mä tässä vähän jo ennakoin Pasasta, kun katsoin noita tuohon on jo ensimmäiset maastanostoon ilmoitetut lukemat laitettu. Se varmaan muuttaa aika paljonkin tätä tilannetta Pasasen osalta, koska on sitten tämmöinen vetoekspertti. Mutta Raudasojalle sieltä nyt katsotaan, kuinka nyt alkaa kallistua kyllä tanko, niin nyt oli pakko lavamiesten tarttua kiinni, nostaa tanko telineeseen. Näin, mutta tässä oli sitten tämä penkkipunneruskierros ja hetken päästä sitten vedetään maasta. We'll be right back.
siellä nyt sitten katsotaan, että mites mitaleitten käy. Eli tässä nyt tietysti Pasasen Joonas kovana vetäjänä. Vetäjänä tässä on niinku mahdollisuus noita sijoituksia varannella, että nyt Joonas on kahden lajin jälkeen vitosena, mutta katsotaan, mihinkä veto sitten tänään riittää. Että tulee jännä kisa tästä nyt sitten. Ja siellä on nyt sitten 8 nostajaa tässä sarjassa. Eli tällä hetkellä siellä kärjessä on Kulmalan Matias, kakkosena Ronkaisen Mikko, kolmantena Saastamoisen Antti, neljäntenä Henri Vauto ja sitten viidentenä Joonas Pasanen. Nyt tosiaan nähdään sitten, miten toi Joonaksen kova veto vaikuttaa tähän mitalitilanteeseen. Raudaskosken Jaakko nyt sitten ensimmäisenä ja Jaakolle siellä 70 kiloa, eli Jaakolla ilmeisesti tässä ollut tavoitteena tehdä mahdollisimman hyvä penkkitulos, koska kyykky ja veto on vähän tämmöisiä vaatimattomimpia lukuja sitten näyttäneet. Niin, katsotaan, koska tämän sarjan ensimmäinen nostaja pääsee lavalle. Jaakollahan toi penkki oli 150 kiloa. Tosiaan sitten ensimmäinen maastanosto, niin 70 kiloa tähän nostoon pyydetty. Ja valmistautuu Syrjälä, Valto, Tuunen. Ja sehän sieltä erittäin kevyesti tuli ylös, niin kuin 70 kilo pitääkin tulla. Syrjälä, 15. Sitten seuraavaksi vuorossa Anssi Syrjälä siirrytään vähän eri sataluvuille, eli 215 kiloa Anssille nyt lastattu tähän ensimmäiseen vetosuoritukseen. Katsotaan, miten toi Anssin muut nostot tuossa aikaisemmin meni. Eli kyykky oli sen 210 kiloa ja penkki 115. Ja nyt tässä sitten haetaan ensimmäisellä nostolla 215 kilon tulosta. Sitten näyttäisi kohta tanko olevan valmis. Kyllä, tanko valmis. Tanko valmis. Tulee Syrjälä. Anssi pääsee lavalle. Tampereen voimanostajista. Anssi vetää kans tuolla kapeammalla tyylillä. Noin, sieltä se tuli ylös 115 kiloa, ensimmäinen nosto. Nopeasti 3-0 hyväksyttiin tämä suoritus. Ja sitten seuraavaksi vuorossa Henri Vauto ja Max Powerin nostajahan Henri on. Ja 225 kiloa nyt tähän ensimmäiseen nostoon on sitten lastattu. Ja siellä lavamiehet saa tangon valmiiksi, niin Henri pääsee sitten ensimmäiseen maastanostoonsa. Tanko valmiina sitten kilpailijaa varten. Henri Valto, Nokialaisseuran edustaja. No niin, ja sumolla Henrikin sitten tässä vetää. Sieltä kunnon asento hartiat taakse. Kädet oikeaan kohtaan. Kevyt nosto. Todella kevyen nosto. Ja 3-0 hyväksytty.
Ja sitten Sami Tuulonen tai Joensuun punttipoikien nostaja. Ja tähän ensimmäiseen nostoon nyt lastataan sitten 240 kiloa. Tässä kun katson tätä Samin tulossarjaa, niin näyttää siltä, että penkissä ja tuota, kyykyssä on hyväksytty vain ensimmäiset suoritukset. Katsotaanpas, saako tästä vähän useamman valkoisen sitten, kun vaan tämän ensimmäisen. Eli siinä 240 kiloa ja kilpailija ottaa asennon ja sieltä sitten tanko ylös. Eli ei näköjään vedäkään tuolla ristiotteella. Ihan myötä otteella. No niin, ja sitten Huittisten voimailijoiden Matias Kulmala ja 250 kiloa tähän ensimmäiseen maastanostoon. Antti Saastamari valmistautuu. Tanko valmis Matiakselle. Ja Matiakselle on kyykyssä ja penkissä molemmissa kaksi hyväksyttyä suoritusta tullut. Ja nyt sitten 250 kiloa tähän ensimmäiseen maastanostoon. Tanko on siellä valmiina, mutta missä on kilpailija? No niin. Sieltä sitten Matias lavalle. Ja siellä sitten alkaa aloitusasento olla paketissa ja muutamat kyykkäilyt siinä ensin, ennen kuin tanko lähtee nousee. Keskittymiset ja nyt sitten tanko ylös. 3-0 hyväksytty nosto. Sitten seuraava nostaja on Antti Saastamoinen ja nyt siellä on sitten 270 kiloa rautaa tangossa ja Antti vuorossa ja Joensuun punttipojat siis hänen seuransa. Tanko valmis Antille. No niin. Siitä sitten ensimmäinen nosto tätä muotoa Antilla edessä. Ja sieltä kädet tankoon ja takapuoli alas ja painot ylös. Hienosti tuli nosto ja 3-0 hyväksytty nosto. Sitten Ronkaisen Mikko vuorossa. 290 kiloa on nyt sitten hänelle tähän lastaus. Ja Mikkohan tässä nyt sitten häätyyttelee ykkössijaa, eli 290 kiloa. Siinä sitten tanko Mikolle valmiina. Mikko pääsee lavalle. Ja kun tämä nosto on tehty, niin sitten tuloskin jo ylittää 700 kiloa. No niin, sitten pitäisi nostaa. Pienet valmistautumiset vielä. Mikko käyttää aika tehokkaasti kans koko tuon aikaa. No niin, mutta sieltä tuli kevyt nosto ja pienet
Hyvä. 3-0 hyväksytty nosto. Ja sitten Pasasen Joonas, jonka vetämistä tässä useamman kertaan on maininnutkin. Ja nyt 290 kiloa tähän ensimmäiseen nostoon. Ja Joonaksellahan tosiaan sitten tähän sarjaan on Suomen ennätys olemassa. Ja katsotaan, mitä sen kanssa sitten tänään tapahtuu. Hätyytelläänkö jo uusia SC-lukuja tuolla toisella tai kolmannella nostolla. Joonas kanssa vähän asettelee tuota tankoa oikeaan asentoon. Ja sitten huolellinen keskittyminen. Ja sieltä lähtee veto ylös. Katsotaanpas mitä tuomarit sanoi. 3-0 hyväksytty tämä 290 kiloa. Tosiaan mielenkiintoista nähdä, että miten sitten toisella ja kolmannella kierroksella, että lastautetaan sinne jompaan kumpaan sitten jo Suomen ennätysrautaan. Mutta nyt lähdetään jo sitten toiselle kierrokselle ja Syrjälä Nanssihan se sitten aloittaa. Eli Tampereen voimanostajien Nanssi Syrjälä ja siellä on nyt 225 kiloa. Sitten lastautettu rautaa eli 10 lisää tuohon edelliseen suoritukseen. Vähän vielä taas putsaillaan. Ja lavamiehet putsailee tangosta ylimääräisiä mankkuja pois. Toiseen suoritukseensa tässä maastanostossa, eli tanko valmis Anssille. No niin, Juho siellä antaa taas asiantuntevasti ohjeita Anssille, ei muuta kuin koukut kiinni vaan. Ja painetta vielä. No niin, ja sieltähän se tuli ylös sekin nosto. Hieno nosto oli kyllä, ja 3 valkoista. Mitäpäs muuta? Näyttää paidassa lukevan, että ei tuu, mutta kyllä se sieltä nyt tuli. No sitten seuraavaksi vuorossa Henri Vauto, ja Henrille tähän 245 kiloa. Eli sinne on laitettu peräti 20 kiloa edelliseen nostoon nyt lisää sitten. Eli 225 oli ensimmäinen nosto ja nyt sitten toiseen nostoon 245 kiloa. Siinä sitten keskittymiset ensin ja oikeanlainen sumo-asento. Ja sitten tangosta kiinni. Ja sit pitäis vetää. Ja kyllähän se sieltä tuli, mutta vähän näköjään ei tarvi voimaakin käyttää. Siltä näyttää. Mutta 3-0 hyväksytty nosto. Niin, sitten seuraavaksi Tuunasen Sami. 255 kiloa tähän toiseen nostoon. Edellisessä oli 240, eli siinäkin ihan reippaasti nyt lisätty, eli 15 kiloa laitettu tähän toiseen nostoon lisää. Tosiaan tuolla kyykyssä ja penkissä Sami on saanut vain yhdet hyväksytyt suoritukset, että nyt olisi tietysti vähän hyvä sitä tilannetta korjata ja ottaa tästä nyt kakkos- ja kolmosnostotkin hyväksyttyinä. Siellä sitten kunnon hapet ja kyllä ne sieltä näyttää tulevan ilmeisesti omat ennätysraudat tässä kyseessä. Joo, 3 valkoista erinomaisesti.
toinenkin nosto sitten hyväksyttiin. No sitten sama rauta, 255 kiloa ja Matias Kulmala. Matias Kulmala on valmistautu saastamoinen kasa. Tanko valmis. Tanko valmis Matiasta varten. No niin, ja siellä nostaja on lavalla. Ja siitä sitten kiinni rautaa hyvät hapet. Ja no niin, siellä sitten vähän kyykkimistä ensin ja sitten hyvä keskittyminen tuossa alhaalla ja rauta ylös. Tiukkaa tekee, mutta kyllä se sieltä suoristuu. Hyvä. Katsotaanpas mitä tuomarit saa. 3-0 hyväksytty nosto. Erinomaista. Ja sitten Saastamoisen Antti 290 kiloa nyt sitten tähän nostoon. Tämän jälkeen vielä sitten Pasanen ja Ronkainen, jotka sitten vaihtaakin tuohon ja kolmosen ensimmäiseksi luvuksi. Mutta katsotaan ensin tämä Antin nosto 290 kiloa. Anttikin laittanut tähän nyt 20 kiloa lisää edelliseen nostoon. Tanko valmis. Ja tanko valmis Antille. Tässä kyllä tuosta kolmossijasta käydään aika tiukkaakin kamppailu, että katsotaan kuinka tämä kanssa nyt sitten käy. Ja siitä sitten pitäisi nostaa. Sieltähän se tuli komeasti ylös. Täpäs tuomaritsa. 3-0 hyväksytty nosto. Näytti vielä kyllä varsin kevyeltä toi nosto. Ja sitten Pasasen Joonas ja 300 kiloa. Eli päästään nyt kolmosella alkavia lukuja tässä sitten painoja seuraamaan, kuinka niiden kanssa käy. No niin, siellä olisi sitten tanko valmiina. Joonaksella tosiaan se SC-tulos tähän sarjaan. Katsotaan sitten, lastauttaako kolmoseen uudet SC-raudat, miltä tämä kakkosnosto nyt sitten tuntuu, niin varmaan paljon siitä riippuu. Ei tullut nyt tämä 300 kiloa. Eli uusi yritys sitten kolmannella nostolla. Ronkainen raustaa 305. Ja Mikko Ronkaiselle sitten 305 kiloa. Ja tässä on nyt sitten kuulemma yhteistuloksen Suomen ennätys, jos Ronkainen tämän sitten nostaa. Ja tässähän on tietysti Mikollakin tähän sarjaan ilman muuta mahdollisuus tehdä SC-tulos vetoonkin. Mutta katsotaan, kuinka käy tämän yhteistuloksen Suomen ennätyksen kanssa. Sitten tsemppiä Mikolle tähän nostoon. Yleisö huutaa, että se tulee, niin täytyyhän se niin tehdä sitten. No niin. Hyvät valmistautumiset huolella vaan. Vähän se huippu-urheilijan yksi ominaisuus on se, että pystyy keskittymään tietenkin näihin ennätystuloksiin, mutta kyllä se ylös tuli. Hieno nosto. Loistavaa. No niin, sieltä tuli avoimen luokan ensimmäinen SC-tulos. Se Eetun tulos tuli aikaisemmin, oli nuori, ja nyt sitten ensimmäinen avoimen luokan SC-tulos. Hieno Mikko. Ja sitten lähdetään kolmannelle kierrokselle. Ja siellä sitten
Anssi vielä ensimmäisiin. Tosiaan mielenkiintoinen kolmas kierros nyt tässä sitten ihan mitaleitten näkökulmasta tulossa. Ja sitten myöskin nähdään, katsotaan, että mitä Mikko tekee ton kolmannen noston kanssa, että onko siellä sitten Suomen ennätysluvut tuohon vetoon, mutta tässä nyt Kulmala ja Vasanen tietysti kisaa myös tuosta pronssimitalista. Matias kyllä aika paljon tuossa on edellä, tätä on 15 kiloa tällä hetkellä, mutta katsotaan kuinka käy. No niin, mutta ensi Syrjälän Anssi sitten vetää tämän 230 kiloa, ennen kuin lähdetään mitalitaisteluihin. Ja myös 20 kiloa tulee peräti yhteistulokseen kohdannusta. Nyt siihen on tullut jo 15 kiloa. No niin. Ja sitten saisi vetää ja pitäisi vetää. Ei, kyllä se paino nyt jäi tällä kertaa tuohon polviin, mutta oman yhteistulosennätyksensä tässä kyllä teki. Hieno kisa Anssilta. Ja sitten seuraavaksi Henri Vauto. Ja nyt on sitten 255 kiloa sinne lastattu. Ja Henrikin tässä on omia ennätyksiänsä tehnyt, eli yhteistulosennätys on jo tehty. Ja lisää tietysti tässä viimeisessä nostossa siihen yhteistulokseen haluaa. Tanko alkaa olla sitten aika lailla valmis. Jaa, no sinne pitää vielä vähän painoja lisätä putsaitiin vaan ensin. Sitten vähän lisää rautaa siihen. Tämä viisi nostaa jälkeenä tämän loppuosion palkintoja, kun kaikki nostajat kotoutuvat sitten sermin taakse urheiluasuisena ja päästään jakamaan palkintoja, joka alkaa ajoisesti. Ja sitten päästään vielä ajoissa tässä. Vähän tankoa vielä suoristellaan tuohon oikealle paikalle. Lopettamaan nämä kisat ja huomenna me aloitetaan kello 9 sitten. No niin, nyt Henrille tanko valmis. No niin, Henri. Ja se on toi 255 sen verran komea luku, että se kannattaa nyt sieltä ylös nykästä. Ja sieltä sitten lähtee veto liikkeelle, mutta ei kyllä muutaman sentin liikahti tuosta maton pinnasta ylöspäin, mutta tämä nosto ei kyllä sitten lähtenyt sillä tavalla, kun olisi pitänyt, että sen olisi ylös saanut. Mutta hieno kisa Henriltä tässä. Sitten seuraavaksi vuorossa Sami Tuulanen, 260 kiloa, sinne on vitonen nyt laitettu sitten edelliseen nostoon lisää. Se on aina kyllä ihan arvostettavaa, että pitkän kisan jälkeen, raskaan kisan jälkeen jaksaa vielä tuohon viimeiseen vetoon pistää kaikki peliin. Tärkeä ominaisuus kyllä kilpailijassa. No niin, sitten odotellaan Samia lavalle. Mihinkähän nostaja on jäänyt? Tosin kyllä vielä 40 sekuntia tuossa aikaa, mutta onko tulossa nostamaan? Kohta nähdään. Näyttäisi vähän siltä, että Sami jättää tämän noston nyt sitten väliin, koska enää toi 20 sekuntia aikaa. Kyllä. Nyt ei enää ehdi lavalle, eli odotellaanpa sitten seuraavan kilpailijan tietoja. Aika. Eli aika meni nyt sen kohdalla. Ja sitten kolme herraa. Nyt sitten Matias Kulmala.
kolmanteen yrityksensä ja siinäkin se 260 kiloa. Ja no niin, katsotaan sitten. Tanko on siellä valmis Matiakselle. Ja nyt käydään kyllä näitä bronssimitali, hopeamitalitaisteluja tässä, että nyt näiden viimeisten nostojen kyllä täytyy Kulmalalla, Saastamoisella ja Pasasella onnistua, jos haluaa mitaleille päästä. Toki Saastamoinen nyt tuossa pikkusen edellä Kulmalaa, mutta aika tasoissa nyt menevät nämä kaksi herraa. No niin, nyt sitten täytyy nostaa. Ei ole muuta mahdollisuutta, jos kirkkaamman mitali haluaa. Katsotaan, kuinka nosto lähtee. Ei tällä kertaa noussut tämä paino kyllä Matiaksella, mutta erittäin hieno kisa Matiakselta. Nyt siellä vähän sitten muut. Nyt on sitten Saastamoinen. Ja nyt sitten vuoro Saastamoisen Antti. 295 kiloa. Saastamoisen on jo 685 koossa ja 690 tulee tämän. Ja jos tämän noston nostaa, niin 690 kiloa on yhteistulos, mutta se nähdään hetken päästä, kuinka käy. Eli tässä on vitonen nyt lisää edelliseen nostoon. Edellisessä nostossa oli 290 kiloa, siis 295. Mutta nämä on tietysti näissä mitalikamppailuissa joka ikinen kilo aina sitten hyvinkin merkittävä. No niin, siellä alkaa Tanko olla hetken päästä valmiina. Ja nyt Tanko valmis. Ja Antti pääsee. Ja nyt todella täytyy sitten nostaa. Pasanen valmistautuu. Ja siellä Joonas Pasanen valmistautuu omaan nostoonsa. Ja nämä on nyt ratkaisivia nostoja nämä. Eli 290 kiloa vielä äsken tuli tuolta hienosti ylös. Nyt sitten katsellaan, miten 295 kanssa käy. Se oli liimattu lattia. Se ei käytännössä hievahtanutkaan, mutta hieno kisa myös Antilta. Ja sitten Pasasen Joonas ja 305 kiloa, eli juuri niin kuin pitää tehdäkin, eli pelimieshenkeä tässä pitää olla. Ja tämä on pronssinosto sitten. Tämä on nostettava, jos Joonas mitaleille haluaa. Muuten sitten nelossia. Ja tietysti tämä on nyt jo aikaisemminkin Joonaksella nostettu paino, että ei ole mikään uusi rauta, mikä on päivän kunto, niin se nähdään tässä minuutin sisällä, kunhan Tanko saadaan vaan lastattua valmiiksi. No niin, eli nyt sitten 305 kiloa. Ja itse asiassa Joonas taitaa olla tässä nyt viimeinen nostaja. Ronkainen ilmeisesti jättää tuon kolmannen nostamatta. Eli tämän päivän viimeinen suoritus nähdään tässä ja nyt peukut pystyy Joonakselle, että paino tulee ylös. Se on bronssimitalinosto ja se pitäisi sieltä nostaa. Ei, ylöshän se tuli, mutta ei hyväksynyt. Siinä oli tämän päivän kisa ja palkintojen jako sitten vielä jäljellä. Kiitoksia.